Jolle. Handoffilla pallo eteenpäin, niin sanottu pistoolilähtö. Nikkarinen kääntää kulma, löytää rullaavan Edo Solmuorin ja näin puretaan helposti tuo karhubasketti, niin sanottu quick show palloskriini puolustus ja ilmainen donkki tästä. Ja Ohkojärvi siitä sitten kolmonen ilmaa, mutta ohi. Hyvin haastettu kolkki. Dolenk näyttää sitä heitto uhkaansa välittömästi. Näin jos Daniel Dolenk saa Edo Solmuorin. Palloskriini startti, kaukeinen roikkuu, löytää Patterson. Patterson ulos, Lee Skinner erinomainen heittäjä, mutta kolmonen rautoihin irtopallo. Se jää lopulta Seagullsille. Seagullsilla 3-2 ylivoima hyökkäys. Carroll korille asti, loistava nopea hyökkäys. Hieno syöttö Lassi Nikkariselta, taitava viimeistely Jake Rocketilta. Seagulls jo varmistaa, että Innamaa screeniin törmää. Nämä screen myös vaihdetaan nyt karhun toimesta. Carroll kolmonen ilmaan, Carroll kolmonen pohjaan, toinen kolmonen Jeffrey Carroll. Aika lailla samassa paikassa. Ja siellä Janne Koskimies todella tyytymätön tähän puolustukseen. Nyt kun tosiaan ei ollut mikään quick show puolustus, vaan ihan puhdas vaihto, niin ei tavallaan pelissä tuo viimeistelykyky niin läheltä kuin kaukaa kuin Kantonen. Korilla asti, no nyt pitäisi Henrik Kantosen onnistua, niin onnistuukin. Viimeistely yrityksessään, 2.40 avausjaksoa jäljellä. Trey Hall vastaan Suokas. Hall ohittaa Suokkaan ja käy viimeistelemässä helpon leijapin. Kommunikaatiokatkosta heikolla puolella on Marttinen skriinaamaan Dolenkki ja Dolenkin kolmonen ilmaan pohjaan. Skriini ja sen jälkeen pallo takaisin Nikkariselle. Tämä tyypillinen Seagullsin niin kutsuttu flow-hyökkäys. No nyt oli apu valmiina Edo Sommariin. Nimenomaan rullaus uhka. Ei ollut torjuntauhkaa. Severi Kaukeinen hengitti toki niskaan. Tuossa hyvä esimerkki, kun hieno löytö. Daniel Dolenkin slippiä vaan nyt vuorostaan tilaa. Nyt ei saatu riittävän laadukkaasti tätä skriiniä vaihdettua, kun ehkä siinä vähän riittävää etua luotua, niin se 1-5 palloskriini johtaa siihen, kun Kantosen kolmonen ilmaa, mutta ei rautaan, johtaa nimenomaan siihen, että siellä on sitten, no katsotaan tämä Hakamaa hyökkäyslevypallo ja viimeistely! Nyt viedään Rougeon käsistä tylysti palloa. Ja taas kerran karhu aktiivisuus ja paine koko kentällä on huikea. Heikolla puolella ja karhu basket ei ehkä ihan optimaalisesti tilaa käyttänyt, niin kädellä saatiin Kimmoke aikaiseksi, hyökkäys on lopulla sitten Lee Skinner. Nousee pallottomasta screenistä ja naulaa ensimmäisen kolmosensa tänään. Ja sitten astuu Trey Hall sivurajalle. Trey Hall oli vähän vaikeammat minuutit mielestäni. Timi Heinonen tulossa parkitille korvaa Zena Edo Somonin. Löytää Joona Hakamaan, joka rankaisee lähestymistä. Löytää Skinnerin korin alta. Carroll jää väärälle puolelle, jää myöskin pieneksi. Carroll rikkoo. Lee Skinner viimeistelee äsken. Moderni kolmen pisteen suoritus nyt vuorostaan perinteisellä mallilla. Kolmen pisteen suoritusta jaarataan. 6-0 pisteputki mahdollisesti voittamaan 1-1 tilanteen ja sen jälkeen viimeistelee vasemmalla kädellä Kantonen alimenevää puolustusta rankaisemassa ja näin myös käy. Henrik Kantonen naulaa, Trey Hall jää kilometrin päähän. Palloa korinalle Marttiselle, Marttinen vastaan Carroll, Marttinen hypäri ilmaan, hypäri pohjaan, Mikko Marttinen. Ja Risto Cameron Jones ja hyppäri Cameron Jones, siinä tuo koko kentä painee, tuottaa nyt sitä tulosta, mitä karhubasket mielellään ottaa vastaan, ei niitä riistoja väkipakoin haeta missään nimessä, mutta Trey Hall, flegmaattinen koppinsa suhteen ja lopettaa tilanteen täysin. Laakso vastaan Cameron Jones, Laakso ei onnistu, Timi Heinonen taistelee irtopallosta, sen nappaa lopulta Sakari Laakso, tärkeä hyökkäyslevypallo Seagulls. Ohkojärvi, Timi Heinonen slippaa, hyvä paine Cameron Jonesilla, estää Ohkojärven syötön, Järvi nappaa kuitenkin irtopallon, Järven kolmonen, terve! Ohkojärvi uhkaa menet. Crockett tarjoaa handoffia ja sen jälkeen Manny Patterson tulee skriinaamaan ja rullaamaan kolmonen ilmaan. Miikka Marttinen, kuten sanoin, fantastinen heittäjä. Carroll Olitinen kurlaa korille. Ohkojärvi hänet nappaa. Se vapauttaa kuitenkin hetkellisesti Cameron Jones, joka rankaisee lähestyvistä. Saa pallon Skinnerille. Skinneria vastassa Rougeau. Skinner patentti kaatuva hyppäri ilmaan. Ei juppua. Dolenk taistelee levypallosta ja hoitaa sen karhulle. Dolenk. Skinner ei lähde vielä heittämään. Hän löytää Kantosen. Loistava maltti Lee Skinner! Henrik Kantonen naulaa. Eroa. Näin haastaa Skinner. Näin viimeistelee Skinner. Pystysyöttö Zenaido Sommon on juossut kenttää parhaimmiten, mutta ei löydä sitä viimeistelytilaa. Ajautuu sinne vähän korilevyn taakse. Pallo Daniel Dolenkille. Dolenk ekstra syöttö. Cameron Jones rankaisee lähestymistä. Hienosti harhauttaa Ohkojärven kassalle. Noulut syötölleen. Severi Kaukiainen vastapallo kolmonen ilmaan ja pohja. Ja siitä sitten levypallo Kaukiainen. Kaukiainen avoimella kentällä löytää Jonesi. Cameron Jones! Patterson tarjoaa screeniä. Se screeni vaihdetaan. Kantonen. Carroll yrittää vaihtaa takaisin. Rougeau tulee torjumaan. Carroll. Mitä keksii Marttista vastaan? Carroll.
Kolmonen ilman. Kolmonen rautoihin. Levypallo. Rougeau sen hakee. Rougeau, joko nyt? No kyllä vain! René Rougeau. Innamaa sisään Croquetille. Croquet kaatuva hyppäri ilmaan. Kaatuva hyppäri pojaan. Innamaa. Haastaa järveä. Innamaa. Kyllä vain! Eero Innamaa. Runo itsensä. Viisikko. Severi Kaukianen, Daniel Dolan, Cameron Jones, Lee Skinner, Joona Hakama. Kaukianen. Dolan screenaa. Pallo taaksepäin Skinnerille. Skinnerin kolmonen. Säkki. Siinä yrittää niin sanottu hyvin yli. Nikkarinen vastaan Hakamaan. Nikkarinen. Oikea käden tuppaus ilmaan. Ei. Zenaido Sommon hyökkäyslevypallo. Ja taidokas viimeistely. Se oli hyvä korin Zenaido Sommonilta hyökkäyslevypallon jälkeen. Sitten nukkuu Seagulls. Lee Skinner. Päätyyn asti. Kori hyvä. Virhe kaupan päälle. Virhe René Rougeau. Rougeaulle virhe on neljäs. Totaali nukahdus Edo Sommon korin jälkeen. Karhubasket valmiitialan varassa, mutta ei onnistu. Skinneria vastaan. Karhu juoksee. Jones loistava. Maltti Kaukiainen. Kyllä vain! Korvaa Okko Järven. Jeffrey Carroll takaisin tuohon kolmos paikalle. Toki kakkos ja kolmos paikka ovat identtisessä roolissa Seagulls hyökkäyksessä. Kolmonen ilmaa. Kyllä! Cameron Jones laulaa kolmosen, venyttää johdon 22. Päätösjakso kohta puolessa välissä. Oho! Vapautuu 4-3 ylivoimahyökkäyksen jo Dolankin puolen kentä screenistä. Cameron Jones hypäri ilmaan. Pankin kautta hypäri pojaan. Cameron Jones, hallittu hyppyheitto, 18 piste hänelle. Hieno syöttö Trey Hall. No nyt Trey Hall, kun vähän läpsyttelyksi. Järvi vastaan Skinner. Järvi vahtaa penttiin. Trey Hall korkealla kaarella, jos on mihinkään, mutta Jeffrey Carroll siivaa roskat säkkiin. Hänellä 27 pistettä. Kantonen vielä, summeri kolmonen, ei uppoa. Näin saadaan tämä näytös pelattua. Toinen puolisko oli totaalista karhubasketin näytöstä.